Fysioterapeutti Anette, moikka! Jännittämisen säätelemisestä, ahdistuksen säätelemisestä yksi vaihtoehto on näin. Sisäänhengityksellä lasket aina numeroita 1–10. Sulla voi olla silmät auki, sulla voi olla silmät kiinni. Keskityt numeroimaan hengityksiä. Kuten jossain vaiheessa pääset numeroon 10, aloitat jälleen kerran 1 uudestaan. Yhä uudestaan, uudestaan ja uudestaan. Jos sä sekoot laskuista, ajatus karkaa johonkin muualle, aloitat aina ensimmäisestä uudestaan. Jossain vaiheessa, kun susta tuntuu, että sä oot rauhoittunut tai tilanne on jollain tavalla lauennut, vapauta sun hengitys